Nyt tehdään paakeleita! Onko se beigeli vai paakeli? No, mulle se on beigeli. Mulle se on paakeli. KPS häviää tekee avannossa, voittaja syö sen. KPS! Äijä joutuu tekemään sen tuolla avannossa. Meillä on täällä suomalainen paraskin paagel. Kylmä savustettu lohi. Ei tarvii itse metsästää tuolla. Tietenkin tuore juusto, kurkku. Nyt tehdään beigeleitä. Täällä on 20 astetta pakkasta ja Mikko tekee beigeleitä. Tää on tosi pehmeä. Tää on hyvä. Hyvä tuore juusto, kyllä. Kommentoi alas, missä seuraavaksi tehdään paakeleita. Ensi kerralla mä ehkä haluaisin kuitenkin mutustaa tätä paakelia tuotuoksuun kanssa. Ehdottomasti kala, kiitos. Ei tarvii itse kalastaa. Mutta sorsatkin tulee syömään paakeli. Mä näin yhden petäistön videon, missä laittoi runsaasti kalaa, kun on nää tujut harrastukset, niin pitää tätä kalaakin olla. Tehdään beigeleitä sorsien kanssa. Onko sitten mulle sieltä joku siihen kuulu? Kurkku! Mummon kurkut, niin sä haluat varmaan ne suoraan tähän leikkulaudalle. Kalasta nyt kurkut. Tippuuks ne sulla sinne järveen? Valmis! Jos tää video saa 100 tykkäystä, niin mä syön ton seuraavaksi avannossa.